Poliisi piiritti varhain aamulla Porvoon seudulla haulikolla aseistautunutta ja panttivangin ottanutta miestä. Mies ampui useita kertoja kohti poliisia ja linnoittautui lopulta paikalliselle huoltoasemalle. Tilanne ratkesi poliisin ammuttua miestä jalkaan. Tilanne sai alkunsa kolmen aikaan aamuyöllä, kun poliisi sai tietää ammuskelusta Epuussa Porvoon itäpuolella. Hetkeä myöhemmin aseistautunut mies otti panttivangikseen autolla töistä tulossa olleen bussikuskin ja jatkoi tämän kanssa kohti Porvoota. Matkalla hän ampui kahta vastaan tullutta poliisiautoa. Haulikkomies päätyi panttivankinsa kanssa Näsin Essolle. Sisällä oli tuolloin myyjän lisäksi 5 asiakasta. Paikalla olivat myös Anette, Erkintalo ja Nana Blomqvist. Mä katsoin vaan ylös ja siinä tuli niinku mies kädet ylhäällä ja aseistautunut mies siinä takana Esson sisällä. Ja huusi, että mä oon ryöstö ja sit laukasi aseensa. Erkintalo ja Blomqvist joutuivat olemaan huoltoasemalla noin puolisen tuntia. Hetken kuluttua se sanoi, että niin kuin rauhallisella äänellä, että voitte lähteä. Sitten noustiin siitä. Hitaasti käveltiin sitten kohti ovea eikä katsottu taaksepäin ollenkaan. Myös muut panttivangit pääsivät pian lähtemään. Mies jäi kuitenkin useiksi tunneiksi asemalle. Tällöin hän muun muassa uhkasi räjäyttää huoltoaseman. Tilanteen ainoa uhri oli miestä taltuttamaan päästetty koira. Tilanne laukesi vasta kello 9 aikaan, kun mies ei totellut poliisien ohjeita ja häntä ammuttiin jalkaan. Olen ollut tuossa tilanteessa kenttäjohtajana ja tuolloin olen harkinnut niin, että se oli ainoa vaihtoehto, millä voitiin edetä. Mies vietiin sairaalaan ja hänen tilansa on vakaa. Panttivangeille on järjestetty kriisiapua.